Toimitukseemme tuli suruviesti. Kansalliskielisen toimituksen monivuotinen apulainen ja ystävä, Karjalan Rahvahan liiton aktiivinen jäsen Vienan karjalainen Rudolf Toivonen siirtyi tuon ilmaisiin 29. elokuuta. Rudolf Toivonen syntyi 10. kevätkuuta 1935 Vuokkiniemessä. Hän lopetti uhtuon koulun Leningradin metsäakatemian. Rudolf Trofimovic Ruoto Jyskyjärven Lespromhosissa toimi Kemin rakennusviraston johtajana. Siitä siirtyi elämä Petroskoimissa Ruoto Karjal Lesprom-yhtymässä. Rudolf Toivonen oli perustehellisenä sukututkijana. Hän rupesi tutkimaan mua sukua vuotena 1997. Rudolf Toivosen aloitteesta tai yrityksestä on asetettu muistolaavat Ludmila Lukinalla Jyskyjärvessä, Vassilia Kirillovilla Kalevalassa, Veikko Hakulisella Suomessa, Anani Arhipovilla Lietmajärvellä tai Juokko Rugoivilla Petroskoissa. Suuremmoisen tai monivuotisen työn tuloksena hän nosti yleistieto karjalaisen olympiakisojen voittajan puotena suomalaisen hiihtäjän Fjodor Terentjevin nimen. Pachas hänen hauvalla ta lopputuloksena muisto pachas Petroskoissa kurganilla. Ota mausua heimalaisien suru, ikuni muista.